Eli moikka kaikille ja tervetuloa Kimaran Kiitos. striimiin. Ja täällä oli myös tänään uusia paikalla, niin kiva kun olette päässeet mukaan. Tämän päivän aiheena on matkustaminen ja jutellaan muun muassa tällaisista aiheista. No ihan ensimmäisenä kysymys, ja täällä saa vastata ihan vapaasti, eli ei tarvitse odottaa vuoroa. Tai... Niin, no, pidätkö matkustamisesta? Haluaako joku kertoa? Tykkäätkö matkustaa? Hei, joo, kyllä minä tykkään matkustamisesta. Tykkää. Miksi tykkäät matkustamisesta? Joo, koska se on, koska me voimme nähdä uusi maa ja siellä voin katsoa heidän uusi kulttuuri ja voimme maistaa ruokaa, heidän perinteinen ruokaa ja voimme nähdä kaunis nähtävyyksiä. Joo, siksi. Ja vähän rentoutaa. Kyllä. Sanoit tosi hyvin, eli voidaan tutustua kulttuuriin, perinneruokiin, Joo. voidaan nähdä uusia nähtävyyksiä ja rentoutua. No, mitä muut? Oletteko samaa mieltä vai onko joku eri mieltä? No, mä tykännyt, mutta mä Joo. tykännyt matkustamisesta myös, mutta kun mä olen kielenopettaja ja mä tykän kielestä, se on myös hyvä tapa, kun sä haluat puhua kieltä. Mä en tiedä tätä sanaa. Kuvaile. Mitä tämä tarkoittaa? Ah, minä. No, mä haluan sanoa, jos sä haluat puhua kieltä ihmisien kanssa. Harjoitella uutta kieltä. No, native speakers. Joo, eli miten se sanotaan? Native, se on alkuperäinen tai paikallisten kanssa. Joo, paikallisten kanssa, totta, se on Joo. tosi hyvä tapa ja siten se on helpompi tutustua kulttuuriin, tutustua elämään. Ja totta kai, jos luonto on vähän erilainen, mä tykän olla luonnossa paljon ja meillä on ihania paikoja maailmassa ja mulle se on tosi mielenkiintoinen, kun mä haluan tutustua uusi luontoon. Kyllä. Kuulostaa todella hyvältä. Ja jos jokin sana ei ole tuttu, niin kysykää. Katsotaan yhdessä, jos jotakin sanaa ei ymmärrä. Kyllä. No onko joku, joka ei tykkää matkustamisesta? Minusta matkustaminen on aina kivaa, mutta matkustaminen vaatii myös paljon aikaa, rahaa, säästämistä. Kyllä. Joo, ja itse asiassa paikka itsemisestä, minne mennään. Ja Kyllä. joo, pitää, jos on se lämmikki jotakin, sinne pitää vielä jo hoitaa sitä kunnolla. Se vaatii jo aika paljon. Sitten pitää miettiä. Mutta Suomessa on talvella niin pitkä ja kylmä. Ehkä on aina pitää mennä jonne maan ja saa Kyllä. ikään energiaa takaisin. Kyllä. Mutta jatkuvasti, välillä myös tämä, jos jatkuvasti tai jatkuvaa matkustaminen myös väsyttää. Kyllä, joo. Joskus on ihan hyvä tulla vain kotiin. Joo, ja sanotaan, se oma maa mansikaa. Miten sanotaan? Aina koti on kulak rikas. Kyllä, joo. Kullan kallis. Joo, oma Joo, ja ajoista.
Oletteko kuulleet, että joskus sanotaan, että tarvitsee lomaa loman jälkeen? Joo, Eli juuri. on käynyt lomalla rentoutumassa, mutta sitten tarvitsee vielä kotona lomaa, että voi rentoutua lomasta. Niin. Joo, on niin pitkään kylmä, että melkein täytyy käydä jossain. Joo, joskus matkustaminen voi olla myös raskasta. Tarvitsee lomaa loman jälkeen. No, onko joku, joka ei tykkää matkustamisesta? Ja mä tykkään matkustaa, mutta vähän ei ole aina. Joskus mä tykästään perheen kanssa erilaisia paikkoja tutustumaan ja luonnon. Sitten ei ole vielä, koska arkipäivällä saa paljon työtä ja rentoutua on kotiin, ei ole paljon ulkona. Kyllä. Ja vietän aikaa perheen kanssa kotona. Joo. Ja matkustaa on lyhyt aika, ei ole pitkään. Joo, eli lyhyitä reissuja. Joo. Paljon aikaa perheen kanssa. Me tehdään lyhyitä reissuja. Joo. Noin Eli hyvä. pari päivää, ei monta Joo, päivää. ei monta päivää. Kyllä. Joo. Silloin kun on töitä ja lapsia, niin ei aina pysty lähtemään pitkälle lomalle. Joo. No, entäs tämä? Oletko matkustanut paljon ja missä olet matkustanut? Haluaisiko joku kertoa? Matkustatko paljon? No, mun mielestä minä olen matkustanut ihan paljon ja yritän matkustaa ainakin kerran vuodessa tutustumaan uuteen maahan. Esimerkiksi tänä vuonna olin käynyt Tukholmassa. Tukholmassa, joo. Joo, ja kesäloma, vielä en tiedä mihin menen. Tykkäsitkö Tukholmasta? Joo, hyvä kaupunki ja paljon nähtävyyksiä. Ja joskus haluan mennä tuonne kesällä, kun on lämpimämpää Joo, saa. siellä on kaunista kesällä. Kävitkö Abba-museossa tai katsomassa linnaa? Olen käynyt tällä kertaa, vain tutustuin kaupunkiin Joo. ulkona. Kyllä, joo. Kuulostaa kivalta. No, entäs muut? Matkustatko paljon? Minä olin matkustanut Lappiin monta kertaa, Joo. 2-3 vuotta sitten. Se oli tosi kiva. Välillä vaihtelimme. Tänä vuonna taas ajattelen, joo, menin Lappiin kesällä. Kesällä, oho, joo. Meinasitko mennä vaeltamaan? Joo, mun kaverini tykkää olla metsässä ja hän menee kaivaa kultaa. Se on Oi, tarkoitus. Se on joo. tekemistä. Minäkin tykkäisin poimia perunoita, vai jotakin fuusista tekemistä, mutta Joo. aivotyötä tekee lisää. Joo. Ihanaa. Joo. Mun ystävä menee kaivamaan kultaa. Olikohan Lapissa sellainen kaivos ja sieltä pystyi kaivamaan ametisteja? Ametisteja. Onko kaivos tuttu sana? Kaivos.
Joo, mulle se. Onko muille tuttu? Onko se gold digging? Ei, se on kaivaa kultaa, mutta kaivos on paikka. Se on mine, Joo. eli se on semmoinen luola, Joo. jossa kaivetaan sitten. Niin ametisti, sellainen violetti kivi, niin sellaisia voi mennä kaivamaan. Olen joskus lukenut. No, mitäs muut? Matkustatko paljon? No mä en voi sanoa, että mä oon hullu matkustaja ja mä tykän, kun mä matkustan, se kestää joku päivän tai pari päivää, ei enemmän. Ja Suomi ei ole mun maa siten, kun mä oon täällä vähän enemmän kuin 2 vuotta. Mä olen matkustanut Suomessa tosi paljon. Ja tässä on paljon paikoja. Maa on pieni, ainakin se on tosi erilainen. Mä olen ollut pari kertaa Tampereella ja mä tykän hirveästi Muumin museosta. Se on ihana. Se oli Se yllätys on. mulle, että museo voi olla niin ihana. Oletko käynyt Turussa Muumimaailmassa? Ei. Mä olen ollut Turussa monta kertaa, mutta mä uskon, että Turku on niin ihana kaupunki, että se tarvii enemmän. En ollut Aikaa. siellä. Kyllä. Tai Muumimuseohan ei ole ihan Turussa, se on Naantalissa, mutta okei, mä en ollut siellä, mutta nyt joo. Mä muistan, mun työkaveri sanoi mulle, että se voi olla myös mielenkiintoinen paikka mulle. Ja totta kai Helsinki on mielenkiintoinen paikka. Ja tosi paljon paikkoja, missä luonto on ihana. Ja mä olin saarissa monta kertaa. No, mä uskon, että mä olen ollut viime kerta, kun mä olin ulkomailla. Se oli Virossa. Ja mä voin sanoa, että mä tykän Suomesta enemmän kuin Viirosta. Joo. Tykkään Suomesta No ainakin enemmän. mä tuntun väsyneeltä, kun mun matka kestää enemmän kuin 2 tai no voi olla 3 päivää, mutta ei enemmän. Joo. Se riitä mulle. Joo. Kyllä. Joo, matkoilla kun käy, niin yleensä käy näkemässä niin paljon asiaa ja kävelee paljon ja väsyy kyllä tosi helposti, olen samaa mieltä. No täällä on nyt matkusteltu Suomessa, mutta onko joku matkustellut paljon ulkomailla? Ensi vuonna me matkusti matkustamme. mä matkust, ja me matkustamme Poland. Puolaan. Puola. Poland. Austria. Austria. Itävalta. Joo, Itävalta. Se me matkustamme Itävaltaan joulukuuta. Joulukuussa jo. Joulukuussa me näytä me vi, viennyt me viestimme viedä. Viedä, you're bringing something. Oh, vei. No, kävimme. Joo, me kävimme joulu joulu
tori, joulu. Joulutorille. Eli kävimme, niin you have done, eli se on mennyt. Käymme, niin tulevaisuudessa me käymme joulutorilla. So it will happen, it's in the future. Käymme joulutorilla. Mm-hmm. Ihanaa. Mä oon aina halunnut käydä Saksassa joulutorilla. En tiennyt, että Itävallassakin on joulutori. Kuulostaa todella kivalta. Menettekö kuinka pitkäksi aikaa? Me jäämme 4 päivää. 4 päiväksi. Joo, kivaa. Joo. Kuulostaa todella kivalta. Joo. Oletko käynyt Itävallassa ennen? Ensimmäistä kertaa. Joo, ensimmäisen kertaa, joo. Joo. Wow. No, mä voin kertoa myös vähän sen. Mä en ole matkustellut ihan hirveästi mun mielestä, mutta mä olen käynyt 10 maassa. Ja 2 viikon päästä mä lähden Italiaan 10 päiväksi. Me mennään Roomaan, Firenzeen ja sitten Milanoon. No, katsotaanpa sitten seuraava dia. Millä matkustat mieluiten? Eli mikä on kaikista mukavin tapa matkustaa? Lentokoneella, junalla, laivalla vai autolla? Mitä mieltä olette? No, mulle kaikki käy, jos mä en ole kuski. Mulle kaikki. Kaikki käy. Kun jos mä en ole kuski, joo. Kyllä. Kaikki kelpaa. Jos sinä olet kuski, se on tosi, tosi vaikea ja mä tuntun väsyneeltä aina. Kyllä. Se on juna tai lentokone, se on helpompi mulle, mutta jos se on auto, mä en halua ajaa. Joo. Kyllä, ymmärrän. No entä muut? Mitä mieltä te olette? Mikä on? Minä usein käy junkisivulla, esimerkiksi junailla ja bussilla. Ja lisäksi minä haluan kävellä pyöräillä keskustassa, koska kun minä pyöräilen, minä voin katsoa mahtavaa nähtävyyksiä ja rentoutua hyvä ilma. Kyllä, nyt kun rupeaa olemaan myös kesää. Joo. Kyllä. Onko julkisilla tuttu sana muille? Julkisilla. Julkisilla. Julkisilla, eli julkinen liikenne. Mennä julkisella liikenteellä, niin voi sanoa julkisella tai julkisilla. Eli julkinen liikenne on bussi, juna, metro. Esimerkiksi public transport. Kyllä, joo. Public transport, kyllä. Eli se on järjestetty hyvin. Kun mä tiedän, että mä menen, että mä käyn toisessa maassa tai toisessa kaupungissa. Mä tarkistan verkosta, millainen liikenne on siellä, millainen on parempa, millä tavalla mä voin järjestää kaikki mun matkustaminen. Ja sitten se on helpompi, mutta mä en voi sanoa, että julkinen liikenne kaikkialla on niin hyvä. Se ei ole niin helppo tehdä.
No joo. Ainakin se tarvitsee vähän aikaa. Kyllä, joo. Pitää tutustua ja Suomessakin esimerkiksi junat niin kulkee pohjoisesta etelään todella hyvin, mutta sitten leveyssuunnassa eli idästä länteen tai lännestä itään, niin juna menee vähän vaikeammin, joutuu vaihtamaan junaa usein. Eli aina ei ole helpoin mennä julkisella liikenteellä, mutta monesti no, se... No se ei ole niin helppo, kun sulla... Kun vertailen tuon oman auton, ainakin se on helpompi ja totempi. Helpompi, kun parkkipaikka voi olla on nyt. Kyllä. Tai sä et ole varma, missä on parkkipaikka, tai kun sä tarvitset järjestöä jotain. Se on helpompi tehdä verkossa, kun sä otat julkinen liikenne. Mulle. Kyllä. Minusta se on, mulle on helpompi julkinen. Joo, aivan totta. Kyllä, ja se riippuu myös vähän kaupungista. Jos on pienellä paikkakunnalla, niin siellä on helpompi liikkua omalla autolla, mutta Helsingissä ja muissa isoissa kaupungeissa on helpompi mennä julkisella liikenteellä. Joo. No, mitä muut on vielä mieltä? Millä matkustat mieluiten? Mikä on sinulle paras tapa matkustaa? Se riippuu, missä sinä matkustat. Jos se on Suomi tai Viro, joka on Suomen lähellä, matkustan autolla. Ja kun mun mies on virolainen, se hänen kotimaa, siksi ajoimme sinne aika usein. Mutta jos se on joku toinen maa, menemme lentokoneella sinne, ja jos siellä esimerkiksi, kun olimme Itävallassa, kävimme 4 kaupungissa ja matkustimme bussilla tai junalla. Joo. Se oli helppo ja halva. Kyllä. Eli voidaan sanoa Itävallassa matkustelimme junalla ja mikä oli toinen? Bussilla. Joo, junalla ja bussilla, koska se oli helppoa. Joo. Joo, monesti kun pääsee sinne maahan, niin siellä maan sisällä on helppo matkustaa junalla ja bussilla, mutta Suomesta aika usein joutuu lentämään, jos haluaa mennä vähän kauemmas. Muuten kestää aika pitkään matkustaa. Joo. No hyvä. Mennäänpäs seuraavaan. No täällä on paras matka aiheena. Mistä paikassa maailmasta pidät eniten? Eli nyt mieti, missä olet matkustanut ja mikä oli paras paikka? Mikä on paras paikka, missä olet matkustanut? Mä olen ollut, mä en tiedä suomeksi, onko se sama kuin puolaksi, Shamshin. Joo. Mä en ole ihan varma, mutta eli Puolan kaupunki. Joo, se on Puolan kaupunki, tosi vanha ja se on ihana. Joo. Mä olin siellä 1 kerta ja se oli tosi vahingossa. Mä odotin juna siellä 9 tuntia. Mulla oli tosi pitkä, melkein koko päivä mä olin ollut siellä. Ja mä voin sanoa, että kaupunki on niin kaunis ja se on niin vanha, että mä kävelin siellä koko päivä. Ja siellä on tosi paljon pieniä leipomoja. Leipomoja, joo. Joo, ja kadut ja tiet ovat tehty, siellä ovat joku pieniä kiviä.
Se ei ole asfaltti. Ja no, en mä tiedä, oliko se mun olo, oliko se joku erityinen vaiva, mutta mä muistan nyt 3 vuotta, että kaupunki oli ihana. Joo, kuulostaa todella ihanalta ja kivalta matkalta. Kyllä. Joo. Onko muilla tällaisia muistoja? Onko joku erityisen kiva paikka, missä olet ollut? Joo, kun minä matkustan, haluaisin eniten kokeilla perinteistä ruokaa. Siksi minä mennä suosistuin ravintolaan eniten. Lisäksi minä en halua mennä keskustaan tai suosistuin paikkaa, koska siellä on paljon turisteja. Minä haluan mennä kaukana keskustaa ja hienoa matkustuksia, koska sillä minä voin ottaa hienoa kuvia ja ei ole paljon ihmisiä. Kyllä. Onko joku maa, missä olet matkustanut, mikä oli kaikista paras, kaikista kivoin? Tavin oli ollut Dubaissa. Ja Dubai on tosi kaunis maa. Ja minä kävin erilaisia paikkoja, esimerkiksi Burj Khalifa ja Maa Ilman Kyllan ja Shapoilla. Keskussa ja myös on tosi kaunis maa ja suositellu paikkoja siellä oli ja mä tukkaan kaikki asioita Dubaissa ja tämä esimerkiksi tämä maa on ihminen tehdä. Esimerkiksi ihminen tekemä. Täällä Suomessa on kaikkiaan naturu, esimerkiksi natural, Luonnollista. luonnollista. So, tämä on tosi hyvä asia, koska Suomessa on tosi kaunis maa, koska minä kävin erilaisia paikkoja Suomessa. So, tosi kaunis ja he attract. What we say in attraction. Nähtävyys. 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 Nähtävyyspaikkoja kuin Dubaissa. Joo. Noin, nähtävyys, nähtävyydet. Nähtävyyttä. Mutta minun matkustaa on tosi kiva Joo. ja aja on tuntuu huolta. Oi, huolettomalta. Joo, no worries, huolettomalta. Kyllä, ihana kuulla. No, mun paras matka oli Saksassa. Mun paras matka oli, kun matkustin Saksaan. Se oli mun ensimmäinen matka ystävän kanssa ilman perhettä. Mä oon matkustanut todella paljon perheen kanssa, mutta Saksassa kävin ensimmäistä kertaa ilman perhettä ja olin Münchenissä 5 päivää. Ja oli todella kiva. Tykkäsin kovasti. Kävin jalkapallostadionilla Bayern München jalkapallostadionilla ja Olympiastadionilla ja kävin myös katsomassa, onko se Ruususen linna. Yhtä linnaa kävin katsomassa ja
oli tosi kiva reissu. Olin kyllä tosi väsynyt myös reissulla. No, mikä paikka on sellainen, mihin haluaisit matkustaa? Mihin haluat matkustaa tulevaisuudessa? No, mä haluaisin matkustaa Espanjan. En ole matkustanut sinne koskaan. Mutta haluaisin matkustaa syksyllä vai... Joo, syksyllä. Mihin se on päin? Kiva paikka. Mitä? Mihin päin Espanjaa? Haluatko rannalle vai kaupunkiin? Haluan Madridin kaupunkiin. Mäkin haluaisin käydä Madridissa. Joo, ja haluaisin kokeilla Espanjan ruokaa, esimerkiksi tortilla. Kyllä. Niin. Eikö se ole peruna munakas? Joo, joo. Ja sitten haluaisin mennä jalkapallostadionille. Real Madrid, joo. Joo, Real Madridin, joo. Santiago Bernabéu. Kyllä, minä haluaisin myös käydä. Mä oon käynyt Barcelonassa. Niin. Väärä joukkue, mutta kävin Barcelonassa. Haluaisin käydä vielä Madridissa. Niin, se on kiva paikka ja... No vielä aina Espanjassa on aurinko paistaa. Kyllä. Hyvä saa. Kyllä. Kuulostaa todella kivalta. Entäs muut? Onko joku maa, minne haluat matkustaa? Joo, mä matkustan Yhdysvallu. Oi, minne päin? Katsotaan ensi vuonna, mihin kansaan minä menin, koska kaksi kuukautta sitten minun mihin kävi siellä, ja minä katson kaikki erilaisia paikkoja puhelussa, ja minä tukkaan kaikki, sitten minä suunnitelma, mihin kansaan minä menin ensi vuonna tuohon paikkaan. Kyllä, mutta olet menossa. Joo. Niin menen ensi vuonna, koska kaikki paikat näyttävät kivoilta. Mun ystävä on käynyt Los Angelesissa, mutta mä en ole vielä käynyt Yhdysvalloissa. Kuulostaa todella kivalta. Joo, minun mihin menin 4 kaupungista, New York, Floridia ja Los Angeles ja Washington. Oi, wow, hän on käynyt monessa paikassa. Joo. Kyllä, hienoa. No? Minusta Eurooppa on tosi, no totta kai se on erilainen, no ainakin se ei ole yllättävä mulle. Kun mulla olisi riittävästi rahaa ja aikaa, mä luulen, että mä matkustan johonkin Afrikaan tai no, Amerikaan, jotain eksotinen, eksotiseen. Mä haluan nähdä jotain erilainen. Erilainen luonto, erilainen elämäntapa, erilainen ilma. Joo, eli no kyllä Eurooppa on kumminkin aika tuttu, vaikka on vähän erilaista, niin silti on paljon yhteisiä asioita. Joo, ja tosi paljon turistit ovat kaikkialla ja kuvia tai videoita ovat YouTubessa aina. Mä katsoin joku video Madagaskarista ja se oli yllätys mulle. Mä luulen, että mä kaavisin Madagaskarissa mielellään. Oi, joo, kuulostaa kivalta. Mun tuttu kävi viime kuussa Indonesiassa Borneon saarella ja siellä sademetsässä.
Siellä ei kuulemma toiminut netti ja ei ollut paljon turisteja. Hän sai paljon, paljon kuvia eläimistä, apinoista ja erilaisista linnuista ja norsuista. Oli kuulemma jännittävä matka. Eli kyllä varmasti löytyy paljon uusia kohteita. No, tämä meni just tähän uuteen aiheeseen. Eli jos sinulla olisi enemmän rahaa ja aikaa, matkustaisitko enemmän? Jos olisi enemmän rahaa ja aikaa. Joo, jos minulla olisi enemmän rahaa ja aikaa, haluaisin matkustaa enemmän asialaita maahan, kuten Kiinaan. Minä haluan mennä Kiinaan. Matkustan Kiinaan, koska minä en pidä ruoasta Suomessa ja minä pidän enemmän asialaisesta ruokaa. Ja Kiinassa on paljon hyviä ja mausteita ruokia. Minä pidän mausteita ruoasta. Kyllä. Ja lisäksi Kiinassa on myös paljon vuoreja ja linnoja. Minä haluan mennä kiivetä. Minä haluan kiivetä vuoria. Vuorelle tai vuorille. Joo. Joo. Vuorelle. Wow. Joo. Haluatko käydä Kiinan muurilla? Muurilla. Joo. Muuri. The Great Wall. Joo, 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 joo. Se, joo, joo. Kiinan muuri. Kiinan muuri, joo. Kiinan kyllä. Muuri. Joo. Joo, kuulostaa todella kivalta. Mun myös pitkäaikainen, eli olen halunnut todella pitkään matkustaa Aasiassa. Ainut ongelma on se, että en pysty syömään kovin tulista ruokaa, niin se vähän jännittää, mutta eiköhän siihenkin totu. On paljon hyviä. Mitäs muut, jos olisi enemmän aikaa ja rahaa, matkustaisitko enemmän? Kyllä. Kyllä. Sanotaan Joo. yksi kerrallaan. Sano vaan Mei eka. Joo, minusta minä haluaisin mennä paljon, mutta erityisesti Koreaan ja Sveitsiin. Sveitsi on minusta, se on lähellä luontoon ja minä näin internetissä yksi paikka, siellä voimme syödä suklaa paljon. Oi, joo. Siellä on kuulemma hyvää suklaata. Joo, kyllä. Ja myös korealaiset ruoat ovat todella hyvä, mutta se on tulinen. Kyllä. Joo, mutta minä tykkään korealaisesta ruoasta. Minä syön, mitä minä tykkään tulisesta siksi. Joo. Ja Korea, en tiedä, että te tiedätte tai ei, koska minä haluaisin mennä Koreaan. Minä tykkään K-popista. Joo, korealainen laulaja. Joo, minä joo, tykkään. Okay, joo. Joo, joo, siksi. Joo, K-popista, kyllä. Joo, kyllä. Joo. Joo, Korea on myös yksi Aasian maista, missä minäkin haluaisin käydä. Joo, siellä on ruoan ovat todella hyvä. Kyllä. No entäs, kuka oli toinen, joka oli sanomassa? Minä. Sano minäkin minäkin matkustaisin enemmän, kun siihen oli mahdollisuutta. Mutta olin käynyt sekä Kiinassa että Koreassa. Asuin siellä Koreassa noin viisi kuukautta ja Kiinassa noin 3 vuotta. Oho, wow. Joo, ja voin suositella kaikille, jotka haluavat tutustua todella erilaisen maailman.
Tervetuloa asiaan. Ihanaa. Mutta minä itse haluaisin matkustaa Tokioon. Oi, joo. Ja. Mutta kun matka kestää paljon, ajattelin, että tautu noin 3 tai 4 viikkoa, että sinulla on aika matkustaa ja tutustua Joo. paikan. Ei muuten kerkeä nähdä paljon asioita. Joo. Ja kun lentokoneliput maksavat paljon, sitten ei järkevää mennä sinne vain 3 tai 5 päiväksi. Kyllä, Tarvitset joo. enemmän aikaa. Kyllä, aivan totta. Minusta, saanko? Joo, sano vain. Minusta, jos mulla olisi enemmän rahaa ja aikaa, mä matkustaisin sama määrä. Mä luulen, että voi olla, että mun matkustaamisen olisi kalliimpaa. Se voi olla jotain, no, joku eksotinen paikka tai jotain tosi kaukana. Sitten mä voi olla vapaa, kun mä haluan mennä johonkin. Mutta mä en usko, että määrä muutu. Joo, eli voi olla vain kalliimpi. Joo. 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 Kyllä, tuo on myös tosi hyvä näkökulma tähän asiaan. Eli jos olisi aikaa ja rahaa, niin saman verran matkaa, mutta matka olisi kalliimpi ja näkisi jotain uutta ja jännittävää. Kyllä, kiitos paljon. Todella hyviä ajatuksia. No, jutellaan vielä Suomessa matkustamisesta. Tästä puhuttiin jo ihan vähäsen. Tämä oli matkustanut Lapissa ja joku oli matkustanut paljon Suomessa. Entäs, onko vielä joku, joka on matkustanut Suomessa? Minä en matkusta paljon Suomessa, mutta minä asun Lapissa. Siksi minä menen joulupukimaan. Se on todella ihana paikka. Tosi kiva. Minä menen viime jouluna. Minä menen yksin, koska minä asun Rovaniemellä. Oi, Joo. ihana. Joo, kyllä. Se on ihana paikka. Joo. Siellä on, minä näen purua ja poro on joskus katulla, me voimme nähdä poroa paljon. Kyllä. Joo, tosi ihana ja minusta Lapi on lähellä luontoa. Kyllä. Joo, joo kyllä. Joo, mä oon käynyt yhdesti Rovaniemellä ja oon käynyt just joulupukin pajassa ja oli Joo. todella tunnelmallinen paikka. Joo, kyllä. Ja kyllä, kun Lappiin ajaa, niin näkyy poroja koko ajan. Täytyy ajaa varovasti. Entäs muut? Minä olen matkustanut paljon Suomessa. Minä olen käynyt Turussa, Tampereella, Lapissa ja Hämeenlinnassa. Hämeenlinnassa. Kyllä. Joo, Hämeenlinnassa. Minä käy Lapissa joka talvi, koska minä haluaisin hiihtää ystävieni kanssa. Se on tosi hyvä, mutta se on tosi kulma. Mutta ja lisäksi kesällä minä usein mennä Hämeenlinna ja Turussa ja yritän kävellä metsässä ja lautaa sieniä ja Joo, marjoja. ihanaa. Kyllä. Käytkö laskettelemassa rinteeltä?
Rinne. Lasketella. Lasketella. Laskettelu. Onko jollekin tuttu sana? Joo, se on minun uusi harrastus. Kyllä. Lasketella ja sitten on vielä rinne ja laskettelukeskus. Näin. Eli osaako joku sanoa, mitä on lasketella? No kun sinä lasket mäkeä alas suksilla. Sliding? Kyllä. Sliding. Kyllä. Laskea mäkeä alas. Talvella. Kyllä. Suksilla tai laudalla. Ja laitetaan vielä englanniksi sliding. Ja sitten on varmaan ski ja downhill skiing. Downs. Yes. Joo, downs. Näin. Ja rinne. Rinne on se mäki, jota lasketaan alas. Okei. Eli se on vain, se tarkoittaa samaa asiaa kuin mäki, mutta se on vain juuri laskettelemiselle. Eli se on, kirjataan mäki, jota lasketaan suksilla alas ja se on slope. Joo. Kyllä. Ja laskettelukeskus on se, mistä ostetaan lippu, että pääsee laskemaan. Eli se on ski center. Kyllä. Yes. Eli paikka, mistä ostetaan lippu. Lippu. Näin. Ja myös voisit varata tavaroita, jos sinulla ei ole omia. Vuokrata laskettelutarvikkeet, kyllä. Katsotaan, kuka se oli. Kuka sä puhui tästä? Hiihtämässä Lapissa. Käytkö hiihtämässä ihan Lapin metsässä vai menetkö laskettelukeskukseen? Anna, minä matkustan paljon Suomessa. Asun Lapissa Rovaniemellä. Lappi on lähellä luontoa. Poroja näkyy paljon kaduilla. Minä olen matkustanut paljon Suomessa. Olen käynyt Turussa, Hämeenlinnassa. Kyllä, joo, mutta kuka, oliko se Dan, joka puhui, että matkustaa paljon Suomessa ja on hiihtämässä Lapissa? Joo. Joo. Käytkö kavereiden kanssa ihan laskemassa rinteeltä vai hiihdättekö yhdessä metsässä? Metsäkoomessa. Are you just in nature skiing or do you go to the ski center and joo, menen laskettelutarvikkeeseen, mutta minä en muistanut mitä nimi on. Kyllä, ei mitään hätää. Joo. Eli käymme laskettelemassa. Eli you downhill ski. Käymme laskettelemassa. Joo, downhill ski. Kyllä. Laskettelemassa. Lasketella on sitten. Mitä tehdä lasketella? No, entäs, haluaako vielä joku kertoa, matkustaako Suomessa? Mm.
En minä matkustanut Suomessa paljon, ja kuin jaan se vähän eteen tai edessä, kun sain lapsi, ajattelin, se on hyvä matkustaa Suomessa, kun voimme matkustaa omalla autolla. Joo. Suomessa, koska voimme matkustaa omalla autolla. Joo, no mäpäs kerron, kun mä olin pieni, me matkustettiin ympäri, matkustettiin yksi kesä ympäri Suomea matkailuautolla. Pysähdyimme yöpymään aina uuteen kaupunkiin. Onko matkailuauto tuttu sana? Matkailuauto. No, voin arvata, että on iso auto, jossa on keittiö ja sängyt. Ja Kyllä. Joskus mitä sanot, että se on taloauto tai asuntoauto. Kyllä, asuntoauto. Kyllä. Mun ystävällä on sama ja hän sanoi, että se on asuntoauto. Kyllä, se on vain, on kaksi sanaa, on matkailuauto ja asuntoauto. Se tarkoittaa samaa. Eli esimerkiksi englanniksi invinity. Camper van. Joo. Tai motorhome. Joo, Suomessa on kaksi sanaa, eli on matkailu- ja asuntoauto. Joo. Ja no, en muista siitä kovin paljon, koska nukuin koko ajan. Mutta olen matkustanut ympäri Suomen yhden kerran ja käyn joka vuosi jossain Suomen kaupungissa. Viime vuonna kävin ystävien kanssa Tampereella ja olen käynyt myös paljon Turussa ja Lapissa, Levillä ja Rovaniemellä ja Vaasassa ja Oulussa. Paljon on tullut matkusteltua ympäri Suomea. No, vielä lopuksi katsotaan tällainen, eli vähän muistellaan. No, esimerkiksi jos puhutaan matkalipusta, eli mistä ostit, kun kysymys on mistä, niin täytyy vastauksessa olla STA tai LTA -pääte. Ja mä ostin, jos on esimerkiksi tämmöinen sana kuin kioski, niin miten sanotaan, että mä ostin kioski? Mä ostin äärellä. Kioskilta. Kioski, se voi olla kumpi vain, kioskilta tai kioskista. Joissakin sanoissa käy vain yksi, mutta esimerkiksi kioski, niin voi sanoa kioskilta tai kioskista. No, entä jos on kauppa? Mä ostin kaupasta. Kaupasta, kyllä. Hyvä. Tai no, sitten on koju. Mä ostin koju. Mitä on koju? Mitä tarkoittaa koju? Koju tarkoittaa booth. Tai stall. Stall. Okay. Eli sit tulee kojulta. Onko se sama kuin automaatti? Ei ihan. Kojulla se on pieni. Pieni paikka, siellä on ihminen myymässä. Aha, okay. Automaatti, niin se, mutta miten jos automaatti, miten se taivutetaan? Automaatti. Automaattista. Automaattista, kyllä. Hyvä. No, sitten kun puhutaan, että mitä se maksoi, niin se maksoi
sitä numeroa ei tarvitse taivuttaa, mutta euro, niin mitä euroa? Eli vaikka se maksoi 10 euroa, 100 euroa. Eli numeroa ei tarvitse taivuttaa, mutta euro-sana pitää taivuttaa. No sitten mistä taas, mistä? Niin on STA, LTA, mistä menet? Ja mihin menet? Niin täällä on tällainen, eli tämän V tarkoittaa vokaalia. A, E, I, O, U, L, U, Y, Ä, Ö. Eli riippuu, mihin kirjaimeen sen sana päättyy, niin sillä vokaalilla jatketaan. Eli mihin menet? No, vaikka Jyväskylä. Sana Jyväskylä. Mihin menet? Mä menen Jyväskylään. Jyväskylään. Hyvä. No entä Turku? Mä menen Turkuun. Turkuun. Kyllä. Turuun. Turkuun. Kyllä. No sitten on vähän jekkusana, eli vähän hassusana. Tampere. Tampereelle. Tampereelle. Kyllä. Tampereelle. Hyvä, että mennyt lankaan. En huijannut teitä. Hyvä. Tampereelle. Mitä muita? No, entä Rovaniemi? Rovaniemeltä. Mistä tulet, niin Rovaniemeltä, mutta mihin menet? Rovaniemelle. Kyllä, Rovaniemelle. Ja tässäkin on vähän hassu, että se ei ole Rovaniemille, vaan Rovaniemelle. Ja no siellä on vähän hassu selitys. Joskus kun puhutaan paikoista, niin ne ei mene ihan kielioppisääntöjen mukaan aina, koska se kirjoitetaan sillä tavalla, miten sen paikan asukkaat puhuu siitä paikasta. Niin sen takia Rovaniemelle eikä Rovaniemille. No, millä menet, niin mä menen ja täytyy olla LLA. Eli no, jos sä menet bussi, niin mä menen bussilla. Bussilla. Kyllä. Kuntosalilla. Kyllä. Missä olet? Kuntosalilla. Kyllä. Torilla. Kyllä. Eli voidaan, mikä, metro, niin metrolle. Kyllä, metrolla. Kyllä, metrolle, niin mille? Ja. Eli min, tai minne menet metrolle? Kyllä, hyvä. Hyvin on muistissa. Yes. No, nyt kun kello alkaa olemaan jo 4, niin voitaisiin lopetella. Eli kiitos paljon osallistumisesta. Oli todella kiva jutella teidän kanssa. Ja ensi viikon sunnuntaina on sitten uusi Kimaran striimi. Kiitos, kun osallistuitte. Kiitos sinulle. Kiitos. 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 Moikka. Hyvää päivän jatkoa. Moi moi. Kiitos samoin. No, moikka. Kiitos. Heippa.